Moi! Täällä LPS Mansikka. Mä teen tämmöisen videon, kun mistä sosiaalisesta mediasta mut löytää. Tietysti täältä YouTubesta, Instagramista ja Snapchatista. Tuolla Instagramissa mä oon Vilhelmiina 10. Se ei oo siis Vilhelmiina ja mun oikea nimi, vaan se on Emppu. Mä en tiedä nyt mistä Vilhelmiina nimi tuli, mutta mun fammi vaan sanoo mua Vilhelmiinaksi. Mä en tiedä miksi, mutta Vilhelmiina. Ja sitten Vilhelmiina Näränen on Snapchatissa. Minkä tsekkaan mun kanava ja mä kysyn täältä yhden jutun. Mä haluaisin aloittaa tekemään blogeja, mutta mä en tiedä haluatteko te, että mä lopetan LPS-tupaamista. Kertokaa kommenteissa, että aletaanko mä blogaamaan vai teekö mä ihan petsivideoita. Mutta tästä videosta ei tullut niin pitkä, niin mä selitän tästä teille jotain vielä. Mun piti lähettää teille video siitä, kun mä menin Tampereelle. Tietysti voin nähdä, mutta mä en kerennyt. Koska meillä oli siellä tosi paljon kiirettä ja oli ne juhlatkin ja silleen. Mutta nähdään ensi videossa, joten se olisi moikka!